Taas perinteisesti joululahjojen aika, ja eiköhän mennä suoraan asiaan. Mä sain mun äidiltä tämmösen hopeanuoliteepaidan. Pyjamat, jota mä en nyt tähän sen enempää rupea levittelemään. Sukat. Ja sit perinteisesti näitä. Mun veljeltä mä sain uuden hiiren tietokoneeseen, jota mä en nyt täältä rupea pois repimään. Ja 25 €. Tämmösen Nintendo-kortin. Ja sit mun tädiltä mä sain kissanruokaa, mitä mä en nyt tähän rupea levittelemään. Ja kissanleluja. Hieman herkkuja. Ja sitten tämmösen, missä oli vähän sitä sun tätä. Ja mä luulen, että mulla ei ole mun kynsilakkoon mitään hyvää paikkaa, niin mä luulen, että mä pistänkin ne tänne. Ne mahtuu just sopivasti.